rajoittamaan alkoholin mainontaa erityisesti nuorten suojaamiseksi. Tämä mainon rajoittaminen on siinä strategiassa yhtenä 10 painoalueesta. On hyvin vaikea kohdentaa alkoholimainontaa aikuisille tai nuorille aikuisille ilman, että samat viestit päätyy myös alaikäisten ulottuville. Tuossa on tuommoinen YouTube-videosta otettu kuvaesimerkki, jossa on tammikuussa lanseerattu mainos, jossa nuori mies vaeltaa Lapissa yksinään ja vähän viluissaan, kunnes sieltä jängeltä ilmestyy täysin järjenvastaisesti Helsingissä liikennöivä baariraitiovaunu nimeltä Sporakov, josta sitten nuoren miehen ystävät huutelee, että Mikko, onko siellä kylmää ja märkää, niin on täälläkin. Alkoholimainonnan vaikutuksista on monipuolista tutkimustietoa. Tietoa on ihan valtavasti ja mä esitän tässä nyt ihan vain muutaman pienen esimerkin. Tällaiset poikkileikkausvertailut on kaikkein vanhin ja ehkä yleisin tutkimustyyppi, mutta ne ei kerro siitä, että onko niin, että alkoholista kiinnostuneet nuoret hakeutuvat alkoholimainonnan yleisöksi vai niin, että alkoholimainonnan kohtaaminen on yksi niistä tekijöistä, jotka saa nuoren kiinnostumaan alkoholin käytöstä. Nämä pitkittäistutkimukset sitä vastoin kertoo syy-seuraussuhteesta. Tulokset on osoittaneet, että alkoholimainonnan kohtaaminen lisää nuorten joukossa todennäköisyyttä, että ne aloittaa alkoholin käytön ja käytön määrää sitten, jos ne on jo sen aloittaneet. Tuossa on esimerkkinä mainittu yksi tämmöinen uusi tutkimus, jossa on selvitetty nettimainonnan vaikutuksia yhdysvaltalaisten nuorten joukossa. Tämä nettimainonnan vaikutuksia nimenomaisesti on tutkittu suhteellisen vähän, mutta siinä tutkimuksessa todettiin, että nettimainonnan näkeminen, brändien tunnistaminen ja brändisivuilla vieraileminen oli yhteydessä runsaampaan humalajuomiseen vuotta myöhemmin tehdyn uusintakyselyn aikaan. Tämä alkoholimainonta vaikuttaa myös aikuisiin, vaikka tutkimusta aikuisista on tehty huomattavan vähän. Mutta yksi tämmöinen hyvä esimerkki Yhdysvalloista on, jossa esitettiin 61 000 aikuiselle internetin käyttäjälle tämmöisiä simppeleitä bannerimainoksia, semmoisia palkkimainoksia, jotka mainosti alkoholijuomia. Ja tiedusteltiin sitten heidän ostoaikeitaan. Ja todettiin, että nettimainonta lisäsi näiden aikuisten joukossa alkoholijuomien ostoaikeita ja eniten niissä osavaltioissa, joissa rajoitetaan alkoholijuomien ulkomainontaa. Nyt tietysti voi ihmetellä, että miksei siinä kysytty alkoholijuomien ostamista, vaan pelkästään ostoaikeita. No syy oli se, että se oli valtakunnallinen tutkimus ja monessa osavaltiossa alkoholijuomien nettikauppaa Yhdysvalloissa on rajoitettu, niin sitä ei olisi voinut tehdä samalla tavalla kaikissa osavaltioissa. Tällaista uraauurtavaa tutkimustyyppiä edustaa myös sellaiset kuvantamistutkimukset, joissa on selvitetty, mitä nuorten aivoissa tapahtuu, kun niitä ensin altistetaan alkoholin vaikutuksille omaehtoisen juomisen kautta, eli nuori käyttää runsaasti alkoholia, ja sitten sen jälkeen esitetään koetilanteessa alkoholimainoksia. Ja tutkimukset, nämä tulokset on osoittaneet, että erityisesti näillä runsaasti juovilla nuorilla nämä mainoskuvat aktivoi tämmöisiä halua ja palkkio-odotuksia koskevia aivoalueita, eli ne on erityisesti jo virittyneet sitten mainosten vaikutuksille. Tuossa on mainittu esimerkkinä myös yhdysvaltalaisten college-opiskelijoiden alkoholin käyttöä eri osavaltioissa vertaileva tutkimus. Nämä college-opiskelijat saattaa olla 18-vuotiaita, saattaa olla vanhempiakin, mutta suuri osa niistä on alle sen 21 vuoden minimiä, jonka Tuomas Kaasson tuossa aikaisemmin mainitsi. No, näiden nuorten joukossa todettiin, että humalajuomisen yleisyys niin vaihteli yhdessä koko osavaltion humalajuomistason kanssa, mutta humalajuomista oli kumminkin vähemmän niissä osavaltioissa, joissa rajoitettiin alkoholijuomien ulkomainontaa, paljousalennuksia, myyntiä suurpakkauksissa ja joissa rattijuopumuksen valvonta oli tehokasta. Eli tämä esimerkki kertoo siitä, että nämä mainonnan rajoitukset vaikuttavat yhdessä muiden alkoholipolitiikan keinojen kanssa, joista hintapolitiikka on tärkeimpiä. Tässä on tämmöinen pikakatsaus sitten, jossa verrataan näitä globaalin alkoholistrategian suosituksia siihen tilanteeseen, mikä meillä on. Tämä on hyvin tämmöinen nopea katsaus. Suomessa rajoitetaan sekä alkoholimainonnan sisältöä että määrää, eli meillä on yli 22% juomien mainonta kielletty. Ja miedompien osalta meille on lakiin säädetty mainosten sisältöä koskevia rajoituksia, jotka muualla maailmassa on tyypillisiä alkoholimainonnan itsesääntelyjärjestelmille. Et esimerkiksi alkoholin käytön esittäminen sosiaalista tai seksuaalista menestystä edistävänä tekijänä on kielletty.
Ruotsissa nämä sisältöä koskevat rajoitukset on esitetty toisin päin, eli Ruotsissa on sallittua pelkästään tuotetiedon antaminen, jolloin seksille ja muulle sosiaalisuudelle ei jää tilaa. Tuotetieto palvelee aikuisia kuluttajia, mutta ei vetoa nuoriin. Ja tämmöinen tuotetietorajaus on helpompi valvoa kuin nämä pitkät luettelot siitä, mikä sisällössä on kiellettyä. No, mediakohtaisia rajoituksia, niin ulkomainonta on Suomessa rajoitettu viime vuodesta alkaen. Jo aikaisemmin jo asetettiin Suomessa elokuvamainonnalle ikäraja ja televisio- ja radiomainonnalle aikarajat. Valvojina meillä toimii Valvira ja aluehallintovirastot, ja sitten käytössä on mainostajia ennakkoon opastavien ohjeiden lisäksi kiellot ja uhkasakot, joilla hillitään lainvastaisuuksia, ja pahimmissa tapauksissa sitten sanktiona voi olla sakkoa tai vankeutta lainvastaisesta mainonnasta. Eli tämä meidän systeemi parhaalla mahdollisella tavalla toimi, mutta nämä peruselementit on olemassa, ja joltakin osin niin voitaisiin toimivuutta parantaakin. Viime vuoden alussahan meillä astui voimaan myös sellaiset rajoitukset, jotka vaikuttavat eniten nettimainontaan ja somemainontaan. Vaikka nämä alkoholimainonnan rajoitukset monessa maassa koskevat myös nettimainontaa, niin sellaista nimenomaisesti nettimainontaa huomioon ottavaa lainsäädäntöä on oikeastaan vain Suomessa ja Ranskassa. Meillähän on kiellettyä pelien kilpailujen käyttäminen ja sitten tämmöinen yleisön valjastaminen alkoholijuomien markkinointia edistävien sisältöjen tuottajiksi ja levittäjiksi tietoverkoissa. Tämä jo mainittiinkin, että ulkomainonta poistui meiltä viime vuonna, eli tuon hard iced-tea tyyppiset ilmiöt tuolta katukuvasta on hävinneet. Ja aikuiset kuluttajat lienee löytäneet ne juomansa ilman noitakin mainoksia. Mutta vieläkin olisi parantamisen varaa siinä, mitä lapset kohtaa ruokakaupoissa. Yhdysvalloissa on todettu, että ennen alkoholin käytön aloitusikää lapset kohtaa alkoholimainontaa pikemminkin sellaisissa arkielämän ympäristöissä kuin kaduilla ja kaupoissa. Ja sitten vasta myöhemmällä iällä niin ne kohtaa medioissa alkoholimainontaa. Ulkomaisille kollegoille on joskus vaikea selittää, että minkä takia täällä Suomessa tähän alkoholin ulkomainontaa koskevaan rajoitukseen on säädetty urheilumentävä porsaanreikä. Eli alkoholijuomien ulkomainonta on kumminkin sallittu sitten yleisötilaisuuksissa ja niihin käytettävissä paikoissa pois lukien lähinnä lapsille ja nuorille suunnatut tapahtumat. Tuossa kuvassa näkyvä olutmyymälä on osa Hartwall Areenan 200-paikkaista baaria, joka kulkee nimellä Karjala Terassi. Euroopassa urheilun alkoholisponsorointi on kielletty ainakin Ranskassa, Norjassa ja Maltalla ja väkevien osalta Sveitsissä, Puolassa ja Slovakiassa. Esimerkiksi Espanjassa niin alkoholijuomien myynti urheilukilpailussa on kielletty väkivallan ehkäisemiseksi, ja tästä myyntikielosta johtuen niin siellä on kielletty siis myös mainonta ja sponsorointi urheilun yhteydessä. Tässä on viitataan OECD:n arvioon, jonka mukaan alkoholimainonnan rajoittaminen vähentää alkoholin riskikäyttöä ja haittoja. Tämä arvio pohjautuu skenaarioon, jossa parhaan käytettävissä olevan tiedon pohjalta arvioitiin, mitä tapahtuisi esimerkki maissa, jos globaalissa alkoholistrategiassa suositeltuja alkoholipolitiikkatoimia otettaisiin tehokkaaseen käyttöön. Tässä kuvassa esimerkkimaana on Saksa. Suomi ei ollut mukana siinä tutkimuksessa. Tämä kuvio esittää arvioon erilaisten toimenpiteiden kustannuksista, jotka on tuo sininen palkki siinä viivan yläpuolella, ja vastaavasti säästöistä terveydenhuoltokustannuksissa, joka on tuo viivan alla oleva harmaa palkki. Tämä alkoholimainonnan rajoittaminen, johon nuoli tuossa osoittaa, niin näyttäytyy keinona, joka edellyttää vähän kustannuksia, mutta voi tuoda säästöjä terveydenhuoltokustannuksia, jos sitä käytetään tehokkaasti. Tehokas käyttö tässä mallissa tarkoitti toimia, joilla alkoholimainonnan määrää vähennettäisiin neljänneksellä, rajoittamalla mainontaa sekä perinteisissä että uusissa viestimissä ja myös myyntipaikoissa ja sponsoritoiminnassa. Näissä alkoholimainonnan itsesääntelyjärjestelmissä pyritään tyypillisesti hienosäätämään mainonnan sisältöä, ei rajoittamaan mainonnan määrää. Ja niinpä sillä itsesääntelyllä ei olekaan havaittavaa vaikutusta alkoholin käyttöön tai alkoholihaittoihin. Tässä on esimerkkejä siitä, että tämä tutkimusnäyttö alkoholimainonnan vaikutuksista on vakuuttanut monen maan poliittiset päättäjät niin, että esimerkiksi Euroopan unioni on väärällään alkoholimainonnan rajoituksia.
Eniten rajoitetaan televisiomainontaa. Pari maata on kieltänyt alkoholin televisiomainonnan kokonaan ja monessa muussa maassa on aikarajoituksia. Nämä rajoitukset saattaa koskea vain jotakin juomatyyppiä, esimerkiksi vain väkeviä, tai sitten ne saattaa koskea kaikkea. Ne saattaa koskea myös ohjelmakontekstia tai mainoksen sisältöä. Kaiken kaikkiaan tämä alkoholin televisiomainonnan sääntely Euroopassa on niin kirjavaa, että mainosrahoitteisten televisioyhtiöiden etujärjestö ECTA on laatinut semmoisen verkkotietokannan, jotta mainostajat osaisivat sukkuloida näiden rajoitusten lomassa. Ulkomainontaa rajoitetaan yli puolessa EU-maista. Käytössä on kieltoja sekä paikkaa tai sisältöä koskevia rajoituksia. Joissakin maissa päätösvaltaa näistä ulkomainonnan rajoituksesta on myös alueellisella tai paikallisella tasolla. Tuosta urheilusponsoroinnista olikin jo puhetta. Näitä varoituksia haittariskeistä, niin niistä on alkoholimainoksiin edellytetty 8 maassa. Tuossa oikealla ranskalainen esimerkki on peräisin Aikakauslehdestä. Silloin kun tämä varoitus säädettiin pakolliseksi Ranskassa vuonna 1991, niin ei huomattu asettaa sille minimikokoa eikä kieltää mainostajaa lisäilemästä siihen omia tiedotteitaan. Niinpä tuon tekstin alkoholin väärinkäyttö vaarantaa terveyden, niin sen perässä lukeekin tuossa, että käytettävä kohtuudella. Silloin kun tämä vastaavaa riskitiedotteesta säädettiin Ruotsissa 2000-luvulla, niin siellä osattiin tämmöistä vähän varoa. Siellä säädettiin, että varoitus haittariskistä pitää kattaa 20% mainoksen pinta-alasta. Tuo esimerkki on tuommoisesta tabloid-kokoisesta lehdestä, koko sivun mainos. Ja siellä on käytössä 11 erilaista haittariskitiedotetta, joita mainostajien käytettyä vaihdellen ja joihin ei saa lisäillä mitään. Tässä on sitten mun viimeinen slaidi, kun toi Ranska usein mainitaan niin kuin esimerkkinä semmoisesta perieurooppalaisesta alkoholikulttuurista, niin tuossa on esimerkkejä siitä, miten alkoholimainonta on säännelty Ranskassa. Se lähtee liikkeelle siitä, että siellä vuonna 1873 niin säädettiin anniskelun ikärajaksi 16 vuotta. Samalla kiellettiin päihtyneille anniskelu ja humalassa esiintyminen julkisilla paikoilla. Toi mainosesimerkki tuossa alhaalla on 30-luvulta siinä tuommoinen pikkupoika skoolaa vanhempiensa kanssa ripille pääsyn kunniaksi. Semmoinen ei enää olisi mahdollista. Alkoholin mainonta ruvettiin rajoittamaan Ranskassa 50-luvulla, jolloin muun muassa kiellettiin jakamasta alle 20-vuotiaille alkoholijuomia mainostavia lehtisiä, vihkonkansia, imunpapereita tai muita tämmöisiä tavaroita, mikä kertoo siitä, että alkoholimainontaa harrastettiin kouluissa vielä 50-luvulla. 50-luvulla tapahtui Ranskassa paljon muutakin. Siellä säädettiin muun muassa alkoholismin pakkohoidosta ja asetettiin valtiollinen alkoholitiedotus- ja valistuskomitea. Sitten vuonna 1987 siellä kiellettiin alkoholimainonta televisiossa, nuorten lehdissä ja urheilupaikoissa. Samalla tuli kielletyksi alkoholisponsorointi, urheilun alkoholisponsorointi. Ja lisäksi siellä rajoitettiin alkoholimainonnan sisältöä samanlaisella kieltolistalla, joka meillä otettiin käyttöön 90-luvulla. Et kielletyksi tuli esimerkiksi viittaukset seksiin, autoiluun ja urheiluun. 1991 Ranskassa siirryttiin sitten semmoiseen käytäntöön, jossa alkoholimainonta on pääsääntöisesti kielletty, mutta sallittu tietyissä viestimissä ja samalla sitten rajattiin se sisältö pelkästään tuotetietoon ja määrättiin pakolliseksi se varoitus terveysriskeistä, joka tuossa äsken vilahti. Tämä sääntely on siellä vaan sitten jatkunut. Siellä 2006 tuli alkoholipakkauksiin varoitus haitoista raskauden aikana pakollisiksi ja ikäraja nostettiin sekä myynnissä ja anniskelussa 18 vuoteen hiljattain ja 2009 niin rajoitettiin muun muassa happy hour -tarjouksia. Tuossa käppyrässä, joka näkyy tuossa hirveän huonosti, niin siinä sinisellä on tämä Ranskan alkoholin kulutuksen, kokonaiskulutuksen trendi, joka on ollut laskeva 50-luvulta saakka. Sitä laskevaa trendiä on Ranskassa tuettu monin tavoin, ei pelkästään rajoittamalla alkoholimainontaa. 70-luvulla säädettiin rattijuopumukselle promilleraja ja säädettiin alkoholin käytöstä työelämässä ja 80-luvulla luotiin valtiollinen alkoholijuomien hoitojärjestelmä ja niin poispäin. Toi toinen käyrä kuvaa alkoholin kulutuksen nousevaa trendiä Suomessa. Meillä Suomessa tätä nousevaa trendiä on vauhditettu muun muassa sallimalla niin sanottujen mietojen alkoholijuomien mainonta 90-luvulla ja vasta vuonna 2008 ymmärrettiin sitten ryhtyä pieniin korjausliikkeisiin tuon EU-jäsenyyden huumassa tehdyn ylilyönnin takia. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Taas yksi tai kaksi terävää kysymystä, kommenttia. Otetaan nämä kaksi
Otetaan ne peräkkäin ja sitten vastaat. Päivää. Kimmo Koivikko, Lasso Drinks. Toi viimeinen kuva tuossa hyvin osoittaa sitä, miten hinta ja saatavuus ei vaikuta siihen, että Ranskassa on alkoholin kulutus laskenut. Ranskassa viinipulla maksaa 2-3 euroa kaupassa ja sitä saa ihan mistä vaan. Myöskin huoltoasemia. Kiitos. Sitten toinen. Haluaisin vaan niin perustaa, että kun te tässä puhutte hinnasta ja saatavuudesta, joo, niin... Joo, se toinen niin. Kysymys sieltä. Joo, otetaan toinen kysymys sitten vastaukset. Joo, sori. Kristina Hannula Ehytärrystä. Marjatta toi äsken tuossa esiin OECD:n viime vuonna ilmestyneen raportin. Ja oikeastaan kysyisin, että tuossa raportissa todetaan alkoholimainonnan vaikuttavan loppujen lopuksi myös siihen kokonaiskulutukseen ja erityisesti alkoholin ongelmakäyttäjien alkoholin kulutukseen. Miksi tätä ei Suomessa nosteta esiin, vaan tuodaan esiin ennen kaikkea lapsiin ja nuorten alkoholin käyttöön liittyvät asiat? Toki ne ovat tärkeitä, mutta OECD korostaa siis muutakin. Se on ihan totta, mutta mä luulen, että se lasten ja nuorten suojelu Suomessa niin on ollut ikään kuin sellainen asia, jolle on ollut helpompi saada poliitikkojen kannatusta. Suomessa on hyvin allergisesti suhtauduttu kaikkiin semmoisiin alkoholipolitiikan toimiin, joiden perusteluna on aikuisten suojeleminen alkoholin haitoilta, vaikka aikuisten täällä suurimman osan juomisesta suorittaa ja haitoista aiheuttaa sekä itselleen että muille. Siellä Ranskassa tämä alkoholin kulutuksen laskun suuri driveri on ollut viinin kulutuksen väheneminen. Ja se liittyy kyllä saatavuuteen. Se liittyy siihen, että huomattavasti pienempi osa väestöstä osallistuu viinin tuotantoon, eli tämmöistä kotitarvekäyttöä ei enää ole. Toisaalta se liittyy siihen, että sielläkin on kaupungistuttu niin kuin täällä meillä Suomessa. Eli ihmiset on siirtynyt pois sieltä, missä sitä viiniä on tynnyritolkulla siinä nurkan takana saatavissa. Tämä hintataso Ranskassa on tietysti erilainen kuin Suomessa. Mutta ehkä sinua kiinnostaa se, että Ranskassa alkoholin verotuksesta päätetään kansanterveyslain yhteydessä. Ja se verotaso määritellään vuosittain. Ja sen veron tuotto korvamerkitään alkoholihaittojen vähentämiseen. Nämä maiden vertailut silleen yksi yhteen niin ei ihan hirveän hyvin aina toimi, niin kuin Tuomas toi tuossa esiin, että aika usein on kysymys siitä, että näiden toimien vaikuttavuus tulee esiin silloin, kun katsotaan yli useamman maan, eikä vertailemalla kahta maata keskenään. Okei, kiitos Marjatta. Mennään eteenpäin. Seuraavana anniskelun luvanvaraisuus alkoholipolitiikan välineenä ja elinkeinon tukena. Ryhmäpäällikkö Kari Kunnas, Valvira.